Miksi liekki tarvitsee niin paljon aikaa? Tällä kertaa pohdiskelen kanssasi toiveteemaa, sitä kysymystä, että miksi liekki tarvitsee tosiaankin niin kauan aikaa Eevan kanssa. Jos nyt kysyt mielessäsi, että kuka on Eeva, et ole vielä ehkä kuunnellut videotani sarjasta Liekki, liekitär ja hän. Tuossa tarinassa liekki on Aadam, liekitär on Lilli ja liekin elinkumppani on nimeltään Eeva. Ja alan nyt käyttämään sitä nimeä, kun se on mielestäni vähän selkeämpää. Koska kuuntelijani eivät kaikki ymmärrettävästi ole samassa kaksoisliekkimatkan vaiheessa, ja on myös erilaisia tapauksia tilanteesta riippuen, niin mä kerron tänään tästä teemasta ihan muutamasta eri näkökulmasta sekä liekittären eri kehitysvaiheista. Ja mä aloitan siitä tapauksesta, jossa liekitär on tällä hetkellä myös yhä suhteessa pitkäaikaiseen omaan kumppaniinsa, jonka kanssa hänellä yleensä on myös lapsia. On tosiaankin niin, että useat liekittäret tarvitsevat myös aikaa, kunnes he pystyvät eroamaan kumppanistaan, vaikka heillä ei olekaan syvempiä tunteita toisiaan kohtaan. Liekitär saattaa roikkua tässä suhteessa jopa vuosia, ja hän odottaa aina ensin, että liekki eroaa ja tulee hänen luokseen, jonka hänkin jälkeen myös hän sitten voisi erota. Liekitär pelaa tässä tapauksessa varman päälle. Hän ei uskalla päästää irti. Hänen pelkonsa pitävät hänet kiinni tässä suhteessa ja hän ei tässä tapauksessa myöskään vielä luota kaksoisliekkiliittoon. Hän pitää kiinni tuosta sen hetkisestä suhteesta väärien syiden takia. Tässä on tärkeää taas ymmärtää, että jos liekitär ei kohtaa omia pelkojaan eikä luota liittoon, ei liekki sitä myöskään pysty tekemään. Näin ollen he eivät matkalla pysty edistymään. Tiedäthän, että jos et muuta mitään, ei mikään myöskään muutu ja kaikki pysyy ennallaan. Ja seuraavassa tapauksessa, että jos tuntuu siltä, että liekkiä ei jostain syystä tunnu kiinnostavan erota Eevasta, että hän ei tunne tarvetta eroon. Tämä yleensä johtuu erineisistä syistä. Matkan alkuvaiheella se yleensä johtuu siitä, että liekittärenä roikut koko ajan hänessä kiinni. Tarjoat itseäsi ja suhdetta kanssasi hänellä ja juokset hänen perässään ja yrität näyttää aina kuinka upea olet. Haluat saada hänet ymmärtämään kuinka suuri rakkaus teidän välillänne on. Kuinka te niin hienosti sopisitte yhteen ja kuinka voisitte olla niin onnellisia yhdessä. Vannot rakkauttasi hänelle, lähettelet viestiä ja ehdotat tapaamisia. Teet siis kaikkesi, jotta voisit olla yhdessä hänen kanssaan. Tämä ei ole yhtään kiinnostavaa eikä houkuttelevaa eikä mitenkään vedä puoleensa. Se on kuin olisit peura, joka heittäytyy kuolleena metsästäjän jalkoihin. Tietenkään se ei liekin mielestä ole myöskään epämiellyttävää ja hän tuntee yleensä imarrelluksi, mutta se on osittain enemmänkin rasittavaa hänen mielestään. Hän alkaa käyttämään tätä tilannetta siten hyväkseen, että hakee välillä tarpeen mukaan huomiota sinulta ja muutoin elää normaalia elämänsä Eevan kanssa. Liika huomio sinun suunnalta alkaa häntä ahdistamaan, sillä hän ei myöskään ymmärrä, miksi tuo ihana ihminen, siis sinä, yhtäkkiä käyttäytyy noin oudosti. Niinpä liekki kääntyy tästä negatiivista energiasta poispäin ja keskittää suurimman osan ajasta toiseen naiseen, Eevaan. Jos sä olet jo hieman pidemmällä tällä liekkimatkalla, etkä enää siis pommita liekkiä huomiolla, ettekä ole enää tällä hetkellä yhteydessäkään. Mutta roikut yhä hänessä siten kiinni, että katsot päivittäin tai usein hänen statuksen taikka postaukset. Ehkä myös varmuuden vuoksi Eevankin uutiset, koska hän näyttää useinkin enemmänkin niitä perhejuttuja.
katsot myös jatkuvasti erilaisia oraakkeleita, jotta voisit sitä kautta tietää, mitä liekki juuri nyt ajattelee ja tuntee sinua kohtaan, ja että voisit kuulla, että onko hän jo pian tulossa luoksesi ja niin edelleen. Suurin osa vapaa-ajastasi uppoaa somessa ja elämäsi ja ajatuksesi kiertää yhä liekin ympärillä. Sitten askel eteenpäin. Jos olet tästäkin vaiheesta päässyt jo ylitse, etkä enää tee tätä somestalkkausta, mutta ajatuksesi pyörii silti vielä taukoamatta liekissä ja siinä, kuinka te voisitte tulla yhteen. Siinä, mitä sinun pitäisi ehkä vielä tehdä, jotta liekki tulisi luoksesi. Käytät siis suurimman osana vapaa-ajastasi siihen, kuinka voisit vaikuttaa siihen, että hän tulisi luoksesi. Keksit ideoita, miten ehkä voisit manipuloida häntä jollain tapaa. Myös tässä tilanteessa liekki tuntee välillänne tuon olevan energian täysin negatiivisena ja painostavana, vaikka et olekaan yhteydessä hänen kanssaan. Olit ehkä matkan alussa ollut ensin hänen rakastajansa ja myöhemmin ystävänsä, mutta lopetit tämän, koska halusit päästää irti. Nyt ajattelet, että koska olet päästänyt hänestä fyysisesti irti, pitäisi vihdoinkin tapahtua liekin puolella jotain kehitystä. Ja ihmettelet, miksi tämä ei tapahdu. Muista silti, että liekki tuntee kaikki tunteesi ja reagoi sen mukaisesti. Olet ehkä kuvitellut, että koska ette ole fyysisesti yhteydessä, olisit päästänyt hänestä jo irti. Mutta niin kauan kuin et myös energeettisesti ole päästänyt hänestä irti, ei mikään voi muuttua. Oikeanlainen positiivinen irtipäästö on yksi suurimmista kompastuskivistä kaksoisliekkimatkalla. Valmennuksessa olin huomannut, että lähes kaikki liekittäreet, jotka olivat kuvitelleet jo päästäneensä irti, eivät tätä olleet sittenkään vielä täysin tehneet. Me itse olemme usein vain niin sokeita näkemään tämän. Tässä tilanteessa, jossa siis energeettisesti vielä roikut hänessä kiinni, liekki ei sinua pysty edes kaipaamaan, koska hän tuntee tuon suuren odotuksen energian suunnaltasi. Olet täysin energiassa, joka välttämättä tarvitsee häntä. Tämän odotuksen hän tuntee sisimmässään eikä pysty kehittymään. Kuvittelet usein yhä, että hän on se, joka sinulle rakkauden antaa, ja yrität kärvistellä niin kauan, kunnes hän ymmärtää vihdoinkin jättää Eevan ja tulla luoksesi tätä antamaan. Mieti silloin tässä tilanteessa, kuka on se sisäinen lapsesi, joka välttämättä tarvitsee rakkautta ja huomiota? Tämä lapsi tarvitsee nyt ensin huomiota ja rakkautta sinulta itseltäsi, jotta se voisi parantua. Jos olet päässyt jo tästäkin vaiheesta eteenpäin, olet silloin parantanut tärkeimmät ja suurimmat haavat sisäisessä lapsessasi, olet hiljaisuuden ajassa, ja tunnet oikeastaan itsesi tasapainoiseksi ja usein myös onnelliseksi. Luet kirjallisuutta oman henkisen kehitykseen liittyen ja käytät aikasi uusiin harrastuksiin, kaikkeen siihen, mikä tekee sinulle hyvää. Olet alkanut ehkä jopa opiskelemaan jotain uutta tai olet löytänyt kutsumuksesi uuden ammatin. Teet arvokasta työtä, joka antaa sinulle sisäistä tyydytystä. Nyt sinusta tuntuu siltä, että olet jo todella pitkällä kehityksessä ja alat miettimään, että oikeastaan liekin pitäisi myös pikkuhiljaa ilmestyä takaisin elämääsi. Olethan jo tehnyt niin paljon kaikkea. Välillä mietitkin, että miksi ihmeessä ei silti tapahdu mitään. Miksi liekki ei siltikään tule yhtään askelta suuntaasi? Hän ei ehkä enää edes lähetä viestejäkään. Huomaatko nyt, että tässäkin tilanteessa keskität yhä huomiosi liekkiin? Oletko ehkä silloin tehnyt kaiken sen kehityksen vain siksi, että saisit liekin palkkioksi kovasta työstä? Kohdistatko yhä odotusta ja vaatimusta liekkiäsi kohtaan?
ulospäin näyttää siltä, ettet kohdistaisi mitään liekkiä kohtaan, etkä halua sitä itse myöskään tunnustaa, mutta sisimmässäsi tunnet yhä suurta tarvetta saada hänet. Nyt olisi erittäin tärkeää ymmärtää, että liekkimatkan tarkoituksena on kehittää itseään, jotta olisi onnellinen, eikä siksi, että toinen tekisi sinut onnelliseksi. Jos kehität itseäsi vain siksi, koska ajattelet, että sinun on se pakko tehdä, sillä et muuten saisi liekkiä, se kaikki työ ei auta teitä molempia yhtään eteenpäin. Voit taas kärvistellä tässä tilanteessa vuosia, mutta ette pysty toisianne lähestymään. Tähän teemaan saattaa liittyä ja sisältyä myös yksi negatiivinen uskomus. Jos ajattelet, että sinun on pakko tehdä jotain, jotta voisit tulla onnelliseksi, silloin ajattelet, ettet saa onnellisuutta ihan noin vain, ettet ehkä ole onnellisuuden arvoinen, että sinun on aina pakko tehdä jotain sen eteen. Toiset ihmiset tulevat mielestäsi helpostikin onnelliseksi, mutta vain sinä et. Universumi tai Jumala ei sinua tunne suosivan ja tunnet olevasi kaiken onnen ulkopuolella. Silloin on aika katsoa, mistä tämä uskomus juontaa juurensa ja kuinka voisit ohjelmoida sen uudeksi, positiiviseksi, jotta voit olla vapaa ottamaan onnen ja rakkauden taas vastaan. Tällä, mitä kerron, ei todellakaan ole kyse siitä, etteikö henkinen kehitys olisi tärkeätä, vaan kyse on ainoastaan siitä, että haluatko ihan omasta toiveesta sitä tehdä, vai tunnetko olevasi pakotettu se tekemään. Tähän teemaan liittyy niin tiiviisti myös ajatuksesi siitä, mitä uskot ja ajattelet liekkisuhteestasi. Uskotko tällä hetkellä ja luotatko syvästi, että teillä on happy end? Kun katsomme romanttisia elokuvia, niin tiedämme ja luotamme siihen, että vaikka tapahtuukin kuinka paljon hankaluuksia ja tilanteet tuntuvat välillä niin epätoivoisilta, niin lopussa tämä pari tulee aina onnellisesti yhteen. Aina tulee happy end. Myös sinä ja liekkisi te tulette yhteen, jos vain myös luotat ja uskot siihen. Jos itse epäilet tätä mahdollisuutta, se myös estää teidän yhteentulon. Jos epäilet liittoa, liekkisi jakaa tämän energian kanssasi ja epäilee myös liittoa. Tämän luottamuksen saaminen ei ole todellakaan helppoa, ja jos sä tarvitset siinä tukea, niin otathan yhteyttä minuun. Siinä vaiheessa elämää, kun sä tunnet sun elämässä uskomatonta keveyttä ja suurta rakkautta kaikkea kohtaan, kun sä oot onnellinen ja sä tunnet suurta luottamusta teidän liittoon, siihen, että kaikki tapahtuu oikeaan aikaan ja oikealla tavalla. Silloin, kun sä oot antanut sun elämän universumin käsiin ja sä tunnet kiitollisuutta siitä, että sä oot kaksoisliekkisi kohdannut, silloin sun liekki alkaa tuntemaan suurta vetovoimaa sua kohtaan. Ja tämä on se suuri rakkaus, mikä vetää hänet puoleensa, eikä hän voi sitä vastustaa. Seuraavassa videossa mä kerron vielä siitä näkökulmasta, että mitä liekki siis tekee sillä välin, kun hän on vielä Eevan luona, ettekä te ole yhteyksissä keskenänne. Otathan yhteyttä, jos sulla on vielä kysyttävää tai toivot henkilökohtaista tukea sun haasteellisella matkalla. Ja kiitos oikein paljon, että kuuntelit loppuun saakka. Ja kuten aina, näytäthän jos pidit videostani. Kiitos sinulle oikein paljon. Palaillaan pian. Hei hei!